Tervehdys kaikki kemian opettajat. Mun nimi on Johannes Perna ja tässä tulee pikaesittely Orbitaalisarjan parhaista paloista. Orbitaalisarja on E-oppi Oyn lukiokemian sarja, jota kirjoittaa 5 kirjailijaa. Aktiivisimpia ovat Ari Mylly Viitaviikin Norssista, Jarkko Lampiselkä Helsingin yliopistosta, Jarkko on myös YTL:ssä kemian sensorina ja sitten minä eli Johannes Pernaa ja mä oon meidän TVT-mies. Ari on meidän kemian opettaja guru. Kirjoja on 2 valmiina. Orbitaali 1. Orbitaali 1 on 5 lukua plus peruskoulun kemian kertaus. Nyt kun kirja on muokattava, niin nämä voi vetää kaikki osiot tai sitten ottaa pois. Ihan kuinka vain. Esimerkiksi täällä on ainemäärä ja pitoisuus, jota ei ole opsissa. Jos sen haluaa vetää, niin hyvä. Jos ei, niin se tulee myös täällä kakkoskurssilla. Ollaan laitettu se sinne, että opettajilla olisi mahdollisuuksia valita. No sitten sisällöstä pari nostoa. 3D-mallit. Ne ollaan tuotu nyt kirjaan upotettuna. Aina välistä täällä on malleja, sitten nappula avaa mallit, niin sieltä pämähtää. Ne on HTML5. Vitosteknologia toimii kaikilla laitteilla ja nyt mä pystyn tekemään näistä mallinnuksen asiantuntijana vähän monipuolisempia ja monimutkaisempia malleja kuin mitä normaalisti esimerkiksi avoimilla verkkopohjaisilla sovelluksilla voidaan tehdä. Ja osalle opiskelijoista nämä on aika vau, koska he eivät ole koskaan aikaisemmin näitä nähnyt. Toisena esimerkkinä on sitten tehtävät. Tehtävät on jaettu eri kategorioihin, jotka mukailee sähköisen ylioppilaskokeen tehtäväkategorioita. Niissä on myös ajattelutaitotasot taustalla. On olemassa testaa tietoisitason tehtäviä, jotka on koneen tarkastamia tehtäviä. Niistä opettaja näkee heti luokan osaamistason ja sitten opiskelijat saa tietoa, mitenkä on mennyt. Käsitetason tehtävät on sitten vähän haastavempia. Ymmärretason tehtäviä. Näissä on myös mielenkiintoinen tämmöinen selitä parille tehtävä, jossa selitetään parille käsitteitä ja saadaan palautetta omasta osaamisesta. Se on semmoinen, joka todella laittaa ajattelemaan. Sitten on soveltavan tason tehtäviä, jossa voi olla mediatehtäviä, videon analyysiä, molekyylimallinnustehtäviä. Haastavat tehtävät on esimerkiksi aineistotehtäviä, analyysitehtäviä ja sitten on itsearviointi. Tätä on paljon pyydetty ja täällä on OPSin tavoitteet, joissa opiskelijat arvioi oman osaamisensa ja opettaja saa siitä tietoa, mitenkä opiskelijat sen oman osaamistasonsa näkevät. Se, mitä keväällä vielä tullaan tekemään, niin nyt meillä on kirjoissa ChemSketch-ohjeet. Marvin Sketch tulee sähköiseen ylppäriin. Mepäs tehdään sitten Marvin Sketchille omat ohjeistukset kirjojen sisälle. Kakkoskirjasta pikaisesti näytän meidän ylpeyden aiheen eli aineen rakenteen analyysimenetelmät. On aika laaja paketti kirjoitettu näistä, eli jos tuntuu, että haluaa ne kaikki vetää, niin yksi vaihtoehto voisi olla, että jakaa opiskelijat ryhmiin, jokainen perehtyy yhteen analyysimenetelmään ja esittää sen sitten muille, eli opettaa muille. Toinen taas, että jos haluaa tarjota innostuneille lukemistoksi, valitsee itse vain muutaman, jonka vetää, niin täällä on tosi hyvää sisältöä. Eli on laitekuvaukset ja sitten on erinomaisia videoita ja valokuvia, mitenkä saa kuvan millaisia mahdollisuuksia eri analyysi- ja tunnistusmenetelmät tarjoaa. Kokeellisuutta on paljon, animaatioita ja simulaatioita on tehty sen mukaan, kun on nähty käsitteitä, missä niissä voidaan saada erinomaista tukea oppimisen tueksi ja niin poispäin. Sisältöä on laajennettu, kirjoitettu lisätietoartikkeleita, kaikin puolin kiitelty on nyt meidän sarjan kehittymissuunta. Kirjat on avoimena netissä, menkää tutustumaan, kiitos. Valmistumisaikataulu sellainen, että kesällä tulee Orbitaali 3 ja syksyllä Orbitaali 4, tammikuussa Orbitaali 5 ja sitten vielä kertauskirja. Eli kova on meininki. Kiitoksia.